Jahti. Jakso 14. Samuli, Aino ja Timo. Kesto 41 min. Kausi 3 p. 14-14. Kauden viimeisessä jaksossa nähdään Samulin, Ainon ja Timon joukkue, joka on valmis haastamaan jahtaajan. Lähteekö joukkue taskut täynnä kahisevaa vai kädet tyhjinä kotiin? Mikko Leppilampi juontaa. Viimeinen jakso. Jahtia alkaa tänään 14.30. Muista katsoa tämä viimeinen jakso. Jakso 14. Samuli, Aino ja Timo.